Kolkatassa iltana 12. kesäkuuta 2023 nuori nainen nimeltä Priya oli matkalla kotiin pitkän päivän jälkeen uudessa työpaikassaan. Hän haaveili valoisasta tulevaisuudesta ja oli innoissaan rakentamastaan elämästä. Mutta sinä iltana kaikki muuttui. Kun Priya käveli hiljaisella kadulla noin kello 22.00, joukko miehiä hyökkäsi hänen kimppuunsa. He raahasivat hänet pimeälle kujalle ja satuttivat häntä tavoilla, joita kenenkään ei pitäisi koskaan kestää. Hän huusi, mutta kukaan ei tullut auttamaan, hänen maailmansa tuhoutui sillä hetkellä, hän tunsi itsensä yksinäiseksi ja murtuneeksi sekä ruumiiltaan että hengeltään. Seuraavat päivät olivat täynnä sietämätöntä tuskaa. Priya ei löytänyt voimia puhua hänelle tapahtuneesta, hänen perheensä oli murtunut. Kun he saivat tietää 15.6.2023, mutta eniten heitä satutti se, miten viranomaiset eivät toimineet. Poliisi ei edennyt tarpeeksi nopeasti ja tapaus jätettiin roikkumaan ilman kiireellistä tunnetta. 1.7.2023 mennessä tapaus oli tuskin edennyt. Ajan myötä Priya muuttui kirkas ja toiveikas nainen, joka hän kerran oli. Oli poissa, hän ei enää nähnyt maailmaa toivolla, hänen arpensa eivät olleet vain hänen vartalossaan, vaan syvällä hänen sisällään. Tapaus vei ja Priyan taistelu oikeuden puolesta näytti loputtomalta. Symboli siitä, mitä niin monet muut naiset käyvät läpi joka päivä. 10. elokuuta 2023 keskusrikospoliisi otti tapauksen haltuunsa. Mutta oli jo liian myöhäistä, raiskaajat saatiin kiinni 20. elokuuta 2023 mennessä. Mutta se ei voinut koskaan korjata heidän aiheuttamaansa vahinkoa. Priyan elämä oli murtunut. Lause viivästynyt oikeus kielletään. Ei ollut koskaan totta, raiskaajien pidätys ei voinut parantaa Priyan kärsimiä vuosia, järjestelmä oli pettänyt hänet, oikeuden odottamisen tuska oli pahempi kuin itse rikosviha.